mä löysin varmaan pienimmän ja vilkkaimman tien lähiseudulta ihan ehdottomasti. Mut homman nimi on se, siitä vaan, ajakaa mun studio halki, ei mua haittaa. Mennään oikeaan studioon. Kyse on siitä, että selvitään autossa viikko, tai oikeastaan Fordissa. Asutaan Fordissa, koitetaan saada ruskaa kiinni. Mä päätin tehdä tästä tämmösen sarjan. Tässä on päivä yksi. Laittaa semmoinen. Ei hyvän aika, kuulostaa niin kuin se olisi just reilassa. Tämä ajatus on mulla hiipinyt nyt semmoisen niin kuin varmaan viimeisen viikon aikana. Syrjäyttäen kaikki terveet ja normaalit ajatukset. Ensin mä ajattelin, että no ei tässä mitään järkeä ole ja onko se edes toteuttamiskelpoinen, mutta sitten mä tulin siihen tulokseen, että on se mahdollinen ja siitä saattaa hyvällä tuurella ehkä jonkunnäköisen kivan reissun saada aikaiseksi. Eli Katja ei tiedä tästä mitään. Tämä on mun ei niin terveessä päässä syntynyt ajatus. Ja näillä aivoilla olisi kuitenkin tarkoitus lähteä liikenteeseen ja siitä tulee vähintäänkin mielenkiintoista yleensä. Kun ollaan opiskelijabudjetilla, niin toteuttamistapa on vähän erikoinen. Tämä on kyllä imuroitu hetki sitten, mutta kyllä tämä pitää pestä. Laittaa semmoiseen niin kuin asuttavaan kuntoon. Me ei olla semmoisia eräreissaajia, että voitaisiin lähteä vaikka viikon reissulle olla käymättä suihkussa. Pesulle pitäisi päästä joka ilta. Mukavuus, mistä ei haluttaisi tinkiä. Kesäisin me ollaan nämä reissut aina ajoitettu lämpimään aikaa, jolloin pääsee pesulle järveen vähintään. Mutta nyt, kun lämpötilat rupeaa hipomaan semmoista alle 10 astetta, niin se ei ole enää niin kuin kiva. Myöskin vessat on tietysti täällä. Ei ole vessuja eikä suihkua. Mutta meillä on Ford, jossa on järkyttävä määrä tilaa. Ei sponsoroitu. Äkkiseltään niin vaikuttaa, että tämä saattaa kyllä olla täysin toteuttamiskelpoinen ajatus, kun penki pitää tietysti laittaa alas, jos meinaa tuolla nukkua. Ei tässä niin hirveitä tiloja silleen, ja nuo on vähän kohollakin tuolla nuo penkit. Sen lisäksi, tuossa nukutaan, niin illaksihan pitäisi tavarat aina saada mahtumaan tähän väliin. Sen takia se tulee olemaan vähän semmoista muljaamista. Sitä tilaa ei tosiaan ole järkyttävä määrä. Se pitää tarkkaan suunnitella, että mitä ottaa mukaan ja mitä ei. Kamerat tietysti, ei mulla ole niin väliä. Kokeillaan käyttää tätä vähän niin kuin matkailuautona. Ehkä päästä sinne tavoitteeseen. Selviytyä viikko näissä olosuhteissa, päästä ikuistamaan se Lapin ruska. Se olisi aika hieno. Mutta ei tässä aikaa hirveästi, jos niin kuin huomenna pitäisi lähteä. Lähdetään siitä liikkeelle, että mahtuuko tuonne ylipäänsä nukkumaan. Katjahan mahtuu tuonne kyllä, se menee tulitikku rasiaan koko ihminen. Mulla se on vähän eri juttu. Tätä pituutta on kuitenkin silleen keskiverto ihmisen verran. Mitä sä antais, jos lähdettäis Lappiin? Joo, mennään vaan. Kattoo ruskaa. Joo, koska lähtee? Huomenna. Huomenna. Niin. Siis viikoksi. Joo. Tarvo mun varpaita sitten. Ai! Tää on liikaa pystyasennus. Niin, pitääkö ne laittaa ne vetarit vielä tänne näin, niin sitten ne on. Tää vähän niinku tasottuu niin. Tää korkeusero. Joo, pitää silleen kokea. Tiedätkö, mulla on semmoinen tunne, että tätä ei ole välttämättä suunniteltu niinku tähän. Miten niin? Mut kyllä me lähetään, eikö lähetään? Tarkkaan tätä maailmaa kättä. Oho, kuinka likaisena se oikein piti tätä? Onhan tää niinku aika likainen, mutta tää on mun mielestä tää rupeaa olla vähän niinku liioittelu. No niin, nyt lähdetään. Ensimmäinen 10 metriä. Mennään kotiin täällä yli. Ensimmäinen 50 metriä. Ensimmäinen 100 metriä. Ensimmäinen kuolonuhri meinas tulla. Kuten ne annat tiet. Keskisen kyläkauppa. Ei mikään ihmeellinen ilmestys ulkoa, mutta sisältä sitten vessatkin on niinku tätä luokkaa. Go, go, go.
Puhutaan sahasta sitten. Osaan tätä haastattelua selvitä mahdollisimman pienellä opiskelijabudjetilla, laihialaisella opiskelijabudjetilla, alle 200 plus polttoaineet. Ai miten? Näillä on nätisti. Eli yhteensä budjetti on 350 €. Ja ne, jotka on koskaan kattonut mökkivuokria Lapissa, niin tietää, että sille ei saa mökkiä edes päiväksi, varsinkaan sesonkina. Ja sekin vaan, jos joku laihialainen on just perunut mökkivuokransa. Mutta tällä on olemassa tieteellisesti erittäin epätarkka suunnitelma, josta ei ole varaa lipsua yhteen. Ei vaan käytetä rahaa. Tänään meni 1 € keskisen banaanin, mutta budjetissa pysyttiin. Nyt ensimmäisen yöpaikkaa iltapuuhin. Ensimmäinen yöpaikka ei ole yhtään hassumpi. Laituri tuolla, pukeutumistila tuolla, vessat tuolla. Alkaan saa aina tuon kameransa kanssa. It was a long, slow march out of Eden. We didn't know just what we believe in. But our curious hearts had us believing. We'd be okay. Along the path we ventured to freedom. For what we seek we had no reason. It was a heart whose doubt was fleeting. Let us to say. Nätti on paikka. Mutta on kyllä. Ei olisi pitänyt leikata hiuksia. Se vaan tuntui sillä hetkellä hyvältä ajatukselta. Hienot hiukset. Tämä on kylmä. Nyt se oikeastaan selviää tänä yönä sitten, että pystyykö tuossa nukkumaan vai ei. Tuleeko liian kylmä? Meillä on talvimakuupussit ja lämpökerrastot ja muut semmoiset. Vepasto ei kuitenkaan pohota, kun olikohan sen 1,5 tuntia vai tunnin kerralla. Ja yössä on aika monta tuntia, niin saa nähdä miten käy. What if we fall? What if we make a mess of it all? What if we throw a winning net? Vepasto pohottaa tuolla ruotin kielellä, mutta lämmittää melkein yhtä hyvin sieltä. What if we trip? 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 What if we trip?